bingo! Tällä kertaa sä et pääse karkuun. Anteeksi, onko tämä teidän ajoneuvonne? Kyllä. Nyt jäit viimein kiinni. Roisto. Roisto? Turha esittää viatonta. Minulla on todistusaineisto hallussa. Todistukset? Mikäs ihme hiippari sinä oikein niin oot? Älkää esittäkö tyhmää. Kaikki tunnistaa uniformuni. Niin tietenkin mä oon pakkolomalla, joten tuota eipä ookaan uni. Mutta rikolliset eivät nuku, joten en nuku minäkään. Ja uniformulla tai ei, nyt vastaatte rikoksistanne. No tää tästä vielä puuttuu. Vanapii Batman. Mä oon kuule menossa vaan mökille vettä vapaata viikonloppuun. Minä en ole Batman. Olen jotain paljon pahempaa. Minä olen sinun pahin painajaisesi. Minä olen... Parkki Pirkko. Vappu Liisa! Täällä näin, pikkukylällä. Tutkius on viattomia ihmisiä. Pyy! Häpeä! Mikäli parkkerat invapaikalle ilman lupalappua, me olemme paikalla. Mikäli parkkerat mihinkään ilman kiekkoa, me olemme paikalla. Mikäli pidät autoasi vieras paikalla liian pitkään, me olemme paikalla ja sakko napsahtaa. Oot sä seonnut ihan totaalisesti. Viimeinenkin mutteri tuota aivojen välistä tippunut pois. Täällä kato ei oo mitään parkkirajoituksia. Ja nyt minä lähden sinne mökille. Te ette mene mihinkään ennen kuin ootte maksanut rikoksenne oikeudelle. Kaistosta 4. Merkin vastainen pysäköinti. Savonlinna. 5.5. 2 minuuttia yliaikaa. Savonlinna. 17.5. Ei mahtunut ruutuun. Mitä hevon perskarvaa toi on olevina? Mitä sä oot mennyt tekemään? Estin teidän pakenemisen. Hoittakaa lasku, jonka jälkeen pääsitte liikkeelle. Sä päätit murtautua minun autoon ja asentaa laittoman rattilukon siihen. Täysin laillinen rattilukko. Joo, sitä paitsi rengaslukko on aivan liian raskas kantaa mukana. Ja sit sä päätit laittaa mun auto-ovet lukko. Ovet oli auki. Miten muuten mä olisin päässyt sisälle? Ja sitä paitsi se on täysin oma vika. Kyllä kaikki tietää, että ovet pitää lukittuna. Minä en ole kertaakaan, ei kertaakaan koko ikäni aikana laittanut autoni ovia lukkoon kotikylällä. Rakkari, ottakaa nyt taskusta se avain. Avatkaa ovi, istukaa sisään, maksakaa sakot, jonka jälkeen pääste lähtemään. Katoppa, kun ne avaimet on tuolla virtalukossa, auto sisällä. Ja mä niin ajattelin, ettei tarvitse töitä enää tehdä vähän aikaa. Hyvä, ettepä pääse pakoon. Ja töitä teen tässä minäkin, vaikka olen pakotetulla lomalla. Mutta mikäli koetatte kiistää syyllisyytenne, niin minulla on muistiinpanojen lisäksi kuvatodisteet vielä teidän rikoksistanne. Ne löytyy. Hyvä. Te pääsitte sisään. Nyt antakaa minun kännykkä. Se on valtion omaisuutta ja se sisältää raskauttavaa todistusaineistoa rikollisia vastaan. Ne kuvat ei ole siviilien silmille. Hei! Ei! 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 Ei, ette saa poistaa raskauttavaa todistusaineistoa! Tuo on kiellettyä! Vie teidät oikeuteen! Raastupaa! Passita teidät Siperiaan! No, voitte olla autossa, mutta karkuun ette pääse.
Mikäs mies te oikein olette? Lukkoseppä. Lasku tulee sitten tehdystä työstä. Hyvästi.